680 metriä ja meillä on sitten esiintyjänä 4, voisi sanoa viime kauden ja lähivuosien parasta elittiä, nopeinta ryhmää, kouluja. Ei muuta kuin onnea sitten 1,5 vajalle 2 kierrokselle. Lähtöpaikka on 208 kohdalla, mutta sitä ennen Vaselien tulokset. Ja sitten Salukin, olkaa hyvä. Koppiarvontaan ykkösellä non serviä Anukun Raama, Kartimo ja Kurme lähtee kopista 3. Kakkosella Saranu, Asvin, Järvinen, Ojanperä. Siis ykkönen lähtee kopista 3. Kakkonen lähtee kopista 5. Kolmonen lähtee kopista 2 ja kuutonen kopista 6. Oletko 4 kopista 6? Ja kolmosellahan on Dusak Sompol, Antero Niemelä, Luhtilaukkaaja ja 4 non servia Apas Saatanas. Että kun koirat on kierroksen vetänyt ja vielä sitten tuo takasuoran, niin minkälainen vauhti on sitten tuolla loppukaarteessa ja loppusuoralla. Siellä koiria kopitetaan, salukkeja. Ja tämän jälkeen meillä on lanaustauko, lähde 10 ja 11 koiraomistajat, huomikaa se tässä ilmoitan ajaa, koska kilpailut jatkuu. Mutta nyt koirat siellä odottavat kopin avaamista, miehen liikkeellä ja etus menoksi. Tasainen hyvä lähtö, kolmannen vetää joukkoa. Siellä ei ole tapahtunut mitään eroa, siellä aletaan ykkönen kiristää. Kolmannen yksi, tasainen vauhti, tullaan sitten maalisodan kohdalle. Ykkönen, kolmannen johtaa, kakkonen kiristää. Ykkönen ja nelonen juoksee hirvittävää takamatkaan, kiertää ulkona, mutta nyt sitten alkaa nelonenkin tulla siihen joukkoon mukaan. Ykkönen ehkä selvä voittaja. Ja sitten kakkonen kiristää. Nelonen ehkä löysää. Ykkönen aina periksi. Kolmosella on kuitenkin jo 10 metrin johto. Hyvää taistelua, mutta